Hei, eli mä pelasin taas tuossa Jyksedin Hunger Gamesissa siinä kakkososassa. Mulla meni paljon paremmin nyt kuin viimeksi. Ja jos sä haluat nähdä sen loppuun asti, kannattaa katsoa. Mutta mä oon pahoillani, että viime video tuli päivän liian ajoissa. Mä en tiennyt, että siinä oli joku sääntö. Koska kukaan ei oikeasti edes katsonut sitä, se sai parin likeä. Kiitos niistä kumminkin. Niin musta tuntuu, että se ei ole maailman loppu. Mä oon pahoillani siitä. Mut joo. Toivottavasti tykkäätte tästä. Nyt menee paljon paremmin. Ja niin, kattokaa loppuun asti. Moi moi. Mä haluan vähän huutella. Viime menin tonne raunioille, joka ei vaikuttanut niin hyvältä paikalta. Niin mä nyt haluan mennä. Toi Yks vaikuttaa vielä. ihan nice paikka, mutta se vaikuttaa vähän turhan Oi, nyt on siltä. whitelistattu toi viimeinen. Mä viittis mennä sinne. No niin. Mä sanoisin, että ehkä... Sitten ennen Olisiko kuin tiheä aloitetaan, niin me metsä? käydään vielä nopeasti taas ns. Säännöt ja nää läpi. Joo. Kaupunki on tuolla. Olisiko tiheä metsää mitään? Sitten ei tuu mitään epäselvyyksiä. Ei, nyt on kaikki paikalla. Kaikki paikalla, hyvä. Nyt on kaikki paikalla. Mä lähden tiheään metsään muuten. No niin, elikkä. Tervetuloa kaikille. Säännöt menee niin, että ei saa tiimata, älkää spämmäkkö chattiin kaikkea turhaa samaa viestiä ja pitäkää hauskaa. Ja tosiaan, kun tää lattia hajoo, niin muistakaa pistää elytra selkää ja ländätkää safetysti. Siinä on teille on blokkeja. 10 aloitusblokkeja, millä voi rakentaa. Joo, beaconilla on merkitty mythic itemit ja näin pois päin. Ja sitten se kysymys, mitä joku kysyy, että voinko sanoa, että where are we landing, boys? Mä lähden kyllä tänne. Se on iso riski. Where are we dropping, oliks se näin? Se on iso riski. Tää tulee ihan liikaa väkeä. Otan puun päälle jotain. Pääsin tän puun päälle. Mä sain mythikin. Täyspakkaus. No niin, mä voin left click slow enemies. Elikkä... Joo, Viimo mun mielestä muovipullo sä starttasit ehkä vähän turha hätäseen, koska mäkään en ollut valmis. Right click, ok. Onks täällä päällä jossain lisää luuttia? No. Rikko, ei. Ei kukaan kuollu. Tos on... Kestä, blokkeja. Ok, toi on glitchannu. Löydettiin glitchi. Minkäs mä nimeen? Sain mythikin. Löydettiin glitchi. Mä veikkaan, että on joku hiilausjuttu. Mä pidän elytrat, jos mä putoon täältä. Miksi kukaan muu tulla tän puun päälle? Tästä vaan kyllä löydy yhtään aseita. Tossa. Pääseekö tonne sisälle jotenkin? Tipuin alas, ei se mitään. Ei mitään. Täällä on käynyt pelaajia, mutta... Tuossa on chesti. Mulla on kypärä. Mun on kakkosen tai sitten tätä pitää right clickata. Tarvii vaan aseen. Nyt 2 chestiä. Mä oon löytänyt niin paljon hiiliä. Niin paljon hiiliä. Nyt ase. Ase tai armori. Ase, nice. Nice. Tää on niin hyvä spotti. Curse binding soul. No sen aikaa kun se kestää, niin pidetään niitä. Bobi, mutta ei arvoinen.
Ihan kaikki tulee näitä ääniä, se ahdistaa. Hosted chestplate. Kultainen akse, huonompi kuin kiviakse. Mä en halusin mun elytrat hajoa, mutta... Entä se water breathing? Se on perma water breathing. Se on hyvä tietää. Hosted chestplate. Mun pitää lähteä kohta pois tältä metsästä. Mä lähden pois metsästä. Elytrat ei ole vielä hajonnut, joten niitä pitää ottaa vielä pois. Mä oon paljon, jos mä oon paljon F5:ssä, mä haluan nähdä kaiken. Ja tää tulee sit siihen sen jälkeen, kun Jykseli laittaa videon, koska... Oho, tuolla agentu mä en halua sinne, koska se alue alkaa nyt pienentyä. Koska se aiempi siis tuli liian aikaisin maan pahoilla, niin siitä mä en tiennyt ollenkaan. Et juu. Nyt menee ihan hyvin, mä tarvin vaan kyllä armoria. Vittiä en kun tarvis. Tää on lootattu. Zoneille en haluis jäädä, mut kyllä mä armo tosottisesti hyvä. Housut tai itseasiassa pletti. Toinen bovi. Armorin puolella ei nyt mene ihan niin hyvin. Tai siis ne armorit mitä mulla on erinomaiset. Joku niitä että water breathing sai tästä hatusta varmaankin, veikkaisin. Chesti. Pelästyin toi, kun mä klikkasin tohon puuhun. Niin sit tuli toi ääni. En pääse tosta rikkomalla läpi. Me ei haluta kyllä fightaa. Mä lähden pois. Oi tappo! Mitä netherite miakka? Nice, mä oon sitä kätty. Toi oli clean tappo. Toi oli clean tappo. Kootiolla on 5 tappoa, nice. En lähde noille, noi on ihan liian sitä kätty verrattuna muhun. Näin kun ratsoveen tappamaan. Aha. Se lähti siinä. Tarvii housut. Housut ja parempi chestplate. Aseen kannalta menee erinomaisesti. Mihin sulla on housut? No kun en mä halua tulla kaikkea tähän. Onko se sit sais housut ja mulla on sen verran paljon hiiliä. Apua! Kootio. Toi oli vähän tuhlaus. Mä tiesin, että mä en fightin aikana sais. Jättiks kootio mut rauhaan? Mä en halua jäädä borderille.
Ei, mä en... ...oo fightaamassa sua. Ok, mä taisin jättää karkottaa sen. Ei tuolla joku säkätty, ei. Vaan juoksen kaikkia karkuun. Mulla ei oo enää arvaita. Juu. Ei ole. Mä en oo käyttänyt blokkeja vielä hyväkseni. Hetkinen, missä on alue? Kilpi, mä tarvisin niin kilpän. Taisi jättää mut rahan, jos mä... Fortnite, Fortnite. Mä lähden Fortnitea, kun tällä tulee voittaa. Mulla on yksi tappo tällä hetkellä. Vois mennä huonomminkin. Housut ja shieldi mä tarvisin todella. Mä unohdin kokonaan, että shieldi on edes olemassa. No kun toi ei stäkkäänny, kun se toi on parikki. Sepä mukavaa. Tos menee joku. Eka jahtaa toi sama jätkä. Et oo tulos tänne. Mulla on Bovi, mutta ei arvaita. Tossa on joku alla, mä en... Se näyttää erittäin sitä kätyltä, joo. Onko hyvä? Ei oo toimimassa jätkä. Ah, se yrittää saada mut tulee ulos, niin se voi rodata mut. Se on erittäin viisasta. Mulla on elytrat vielä. Mä pystyisin lähteä karkuun. Joo, se jo luovutti. Viisas veto. Se tietää, että se ei saisi puskattua mua kunnolla. Onks noin kaikki elos läpi? Eli kakku ja tubaja on yhä elossa. Kuka tuo menee? Oi, tuolla on jo. Tuolla on crossbobby. Ja se lähtee kans kaipeissaan. Kake yt ei taida tykätä siitä, että ogleamalla skybaseissa. Miksi se... Mulla on hyvä ase, hyvät bootsit, jotka on kyllä hajomaisillaan. Ei kuule onnistu jätkä. On kyllä laittu onnistuu. Mä oon pelkää toi Sony. Mut tuon näkyy se iso kaupunki jo. Pimeys laskeutuu. Ah, nice. No voi harmi, että mä oon Skybaseissa. Kyllä mä kuulen, jos ne rakentaa tänne. Mä haluan kyllä blokit tohon hotbaariin. Okei, no. Onko lähti tonne? Tossa on joku. Mineri YKK. Noobcrafter YKK on lähes. Ja Oglo on tuolla. Laittaa raketin.
Appletsi teurasti jonkun. Eli Appletsi kakku ja Tubajan kaikki ilossa. Mua ei kiinnosta muuten, mutta mä haluan päästä siihen loppuun. Haluan päästä siihen loppuun. Ja oishan tietty joku kakku kiva, kakku tai tubu kiva saada alas. Zonia ei näy missään. Ja vaikka näkyisi mulle se lytro, että mä pääsen täältä helposti alas. Tää on kyllä aika big brain movie. Ja tohonhan se loppuu, tohon noin viereen. Viimeksi se loppui tohon noin. Todennäköisesti ei tuu loppua täysin samaan kohtaan taas, mut niinku. Me ollaan ihan loppuvieressä. Osahan se puu, mistä kakku vetti sen yhden jätkän alas siinä. Aluetta ei näy missään. Tää on nyt tota... Ei niin intensiivinen kuin mä oletin. Mut saatiin me se yksi tappo siinä ja sitten oli vähän fightausta. Kun mä toisin sanoen mä juoksin karkuun. Ja housutkin vielä täysin puuttuu ja kilpi. Tuba ja tappo Oglo. Oho, Oglo meni sinne. Mä oon pahoillani Oglo. Jos sä ikinä näe, että mä oon pahoillani, mä oon nössö. Mulla ei vaan ollut housuja ja sulla oli. Oglo lähti, mä oon pahoillani Oglo. Kuskit sekkaan seuraavaan alueeseen, missä näkyykö sitä aluetta missään? Näkyykö sitä aluetta niinku? Täällä ei oo mun mielestä mitään karttaa. Tuba ja vaan tappaa kaikki. Oho, ehkä mä oon aliarvioinut, kuka tossa on. Appletsi, oh no. Appletsiin mä en lähde koskemaan. Ne molemmat menee tohon. Loppuuko se taas tässä? Appletsi vaan jahtaa. Ui, silloin legendaarinen ase. Se vois muuten tappaa mut. Se vaan ampui. Oi, kakku. Nähdään kaikki kovat. Pelaajalle 26. Paljon paremmin kuin viimeksi. Paljon nössömmin kuin viimeksi. Tossa Kootio jahtaa. Mä en tiedä tajuako kukaan sitä, että mä oon täällä. Vai kiinnostaako vaan ketään, mä oon täällä. Oi, Zoni tulee tuolta jo. Näkyykö tuolta päin Zonia vielä? Ei. Pienentyyköhän se muuten... Ei, mä bugaan ilmassa! Mä en nyt kuole bugin takia. Mä en kuole tubullekaan. Mun chestplate! Eiku aini se on niin visemmin. Luuttia. Tuossa on bootsit, tuossa on seuraava elytra. Mä sain shieldin, sain paremman kypärän, sain arroveita. Mä sain swiftnessin. Mun elytrat hajos. Mä jäin bugaamaan ilmaan jumiin. Ja se kulutti liikaa niitä elytrojaa. Oli tää ihan nice. Oli ihan kiva.
En vaan. Ei. Ei. Mun pitää katsoa tää futakea taaksepäin. Mun mielestä niissä oli vielä durabilityä. Sony vaan tuli niin nopeasti ja mä en vaan saanut niin hyvää tavaraa. Ja se mun Mythic itemi, en nyt voi sanoa, että olisi yhtä hyvä kuin muut. Tai kyllä se hiila, se oli mukava. Erittäin hyvä, mut niinku... Mä katsotaan kuka voittaa. 9 pelaajaa jäljellä. Blokit loppu kesken. Ja sen takia mun piti... Ai kakkus kai beisaa. No en voi sanoa, että syötään kun niin minäkin. Mut se kun mä jäin ilman bugana, se hieman ärsyttää, mut no. Ei se oo isoin, no, älä yritä kalastaa taas, se toimii ehkä viimeksi, mutta mä uskon, että se toimii toisen kahdesta kakku. Ketä mä haluan voittaa? En mä kakku, kakee, kakku voitti jo. Mä en tiedä. Miten ne tekee, tossa on julkeneva perlas. Peli loppuu 60 sekunnin päästä, anteeksi mitä? Ja kaksi kaikki se niinku kuin... Oi, julkeneva sai tubuun. Toivottavasti julkeneva voi. Mä sanoin, että julkeneva. Hyvä julkeneva. Kakku Skybasea, niin toikin, mut julkeneva tappaa. Julkeneva tappu tubuun nyt. Tapattaa. Intensiivinen fight. Oi, julkeneva! Julkeneva! Voita se! Tapaa se! Murskaan! Kake YT kuoli, se on 1v1 julkeneva vastaan. Missä vika on? Viljix! Tää loppuu niin huonoon paikkaan. Puoliks talossa, puoliks ei. Final Zone tulee tässä pihalla. Eli Viljix kämppää tuolla tossa puun alla. Julkeneva, jos sä nyt jäät liian korkealle, niin sillä saattaa olla paljon hiiliä kyllä. Loppuun näin vitterefekti alkaa. Wow, mitä täällä tapahtuu? Julkeneva, onneksi olkoon. Herran jestas, mitä tää loppufaitti. Tää oli siis niin siistiä. Huhhuh. Onneksi olkoon Julkenevalle tästä eeppisestä voitosta. Haluatko Julkeneva tulla keskustelemaan Discordiin? 15 tappoa Julkenevalla, 15 tapon putki. Wow, herran jestas. Liitytpä vaikka Turinan nurkkaukseen, niin mä siirrän sut. No se ansaitsi sen. Mut joo, tässä oli sit kai. Säpä kiva. Hyvä. Oli kiva pelata. Joo. Se oli varmaan YouTubellekin sit moi moi. Hei hei. Moi moi. Hyvä. Hyvää päivän jatkoa. Se olis moi moi moi.